No niin, hashtag coachin kohtaus. Kävipä niin, että eilen oli kohtuullisen kiireinen remonttipäivä, joten unohdin, että on hashtag coachin kohtaus tiistai. Eli nyt ollaan sitten keskiviikossa, niin pamotetaan tänään keskiviikon ratoksi tämän viikon coachin kohtaus. Ajattelin, kun tässä nyt ollaan kesää startattu kivasti ja kivassa säässä, niin mietiskellä vähän siitä näkökulmasta, että minkälaisia erilaisia tavallaan polkuja meillä on kohti Tokiota. Ja puhutaan nyt erityisesti yleisurheilusta. Eli osa urheilijoista, vaikka nyt suomalaista, on jo kisoihin valittu, tulosrajat on tehtynä ja kisapaikka on niin sanotusti varma. Ei tarvi enää liata hirveästi käsiä sen takia, että saisi tehtyä olympiarajan ja pääsi sitten kisaamaan, vaan voi hioa kuntoa ja keskittyä kohti Tokiota. No tämä on yksi. No sitten toinen on se, että tulosraja ei vielä ole tai valintaa ei ole vielä suoritettu, eli näyttöjä pitää vielä antaa. Eli nyt ollaan silloin siinä ajassa juuri tässä kesäkuussa, että nyt on pakko antaa kovia tuloksia, kovia näyttöjä, jotta se valinta tulisi. Ja sitä kautta sitten pääsisi viimeistelemään vielä kuntoaan kohti Tokiota ja ehkä juuri sitä elämänsä tärkeintä kisaa. No tässä oli kaksi tämmöistä näin tavallaan suomalaista näkökulmaa tähän rajojen saavuttamiseen, kisapaikan valintaan ja niin edelleen. Mutta sitten tietysti kaikkihan sen tietää ja jos ei tiedä, niin kerrotaan, että Jenkeissä on sitten taas Olympia Trialsit, on se kova paikka, eli pitää päästä, tulosraja toki pitää tehdä, mutta myös se, että pitää sitten päästä olympiakarsinnoissa kolmen parhaan joukkoon, jos aikoo yksittäislajeissa päästä edustamaan omaa maataan. Ja monessa lajissa se onkin se kova paikka, nyt ajatellaan vaikka 100 metriä, on sitten miehet tai naiset kyseessä, niin siellä pitää paukutella ihan kansainvälistä huippuaikaa, jos aikoo päästä kisakoneeseen, eli olla kolmen sakissa. Ja nyt pitää muistaa, että siellä joustaan kumminkin alkuerät tai käydään kenttälajeissa alkukilpailut, jos pitää mennä varsinaiseen kilpailuun juoksussa välieriin. Ei ole varaa virheisiin ja sitten vielä finaalissakin pystyy olemaan kolmen parhaan joukossa. Kun me tiedetään, että marginaaleista puhutaan, niin se on tiukka paikka. Tavallaan olympialaiset onkin sitten rallattelua, koska siellä voi jopa huonommalla ajalla ja suorituksella päästä finaaliin ja tappelemaan sitten niistä mitaleista siellä. Mutta toki tämä ei mene kaikkein lajeihin Jenkeissäkään. No otetaan toinen esimerkki, tai kaksi esimerkkiä. Keniassa kestävyysjuoksussa suurin piirtein sama hommaa, että siellä olympiakarsinoissa pitää pistää todella töppöstä toisen eteen, jos meinaa päästä joukkueeseen. Ja pitää oikeasti juosta semmoinen aika monessakin lajissa, että sillä oltaisiin ihan finaalikamaa ja jopa tosiaan tappelemassa niistä mitaleista. Mutta tällä hetkellä mielenkiintoinen, ainakin omasta mielestä hyvin mielenkiintoinen, on sitten taas vaikka Jamaikan naisten 100 metrin joukkue. Siellä on 4 urheilijaa jo tässä vaiheessa, jotka on paukutellut alle 11 sekuntia ja yksi urheilija 11.09. Eli siellä on 5 urheilijaa, jotka taistelee tosissaan viestipaikasta ja niistä 3 edustuspaikasta. Mikään ei ole varmaa, vaikka tulosraja olisi saavutettu. Eli näinkin tilanne voi olla. Ja sitten tietysti kun muistetaan eteläisen pallonpuoliskon urheilijat, joilla kilpailukausi on ollut jo paras kilpailukausi heidän kesäaikansa. Australia, Uusi-Seelanti, Etelä-Afrikka, Etelä-Amerikan maat, niin siellä on sitten taas se haaste, että kun on ollut jo kunnossa, niin kuinka on kunnossa vielä heinäkuun lopussa, kun heillä on sitten talvikausi. Mutta tietenkin se auttaa, että he tulevat kilpailemaan vaikka Eurooppaan, pitkät kilpailuturneet, käyt vähän kotona huilaamassa ja sitten menevät Tokioon kisaamaan ja pystyvät sitten sitä kautta tavallaan ylläpitämään sitä omaa hyvää virettä ja vähän virittelemäänkin vielä. Mutta tässä siis erilaisia väyliä. Muistutetaan, että noin viikon päästä ensi viikolla Paavo Nurmi Gamesit. 7.8. kesäkuuta todellista huippuyleisurheilua. Toivon mukaan tulet paikan päälle, jos käy niin, että lippuja ei enää ole, koska niitä vaan rajoitettu määrä pystytään myymään.
niin sitten seuraa televisiosta ja somekanavista. Itsekin sieltä paukuttelee jonkinlaista materiaalia. Saa laittaa toiveita, kenen urheilijan kommentteja. Yritän metsästää, aina ei tietenkään onnistu. Mutta hashtag coachin kohtaus tällä kertaa tässä. Loistavaa yleisurukesää, peukut pystyy niin suomalaisille kuin muillekin urheilijoille. Huippu tuloksista, kun mennään kohti Tokiota. Moro moro!